3-2 ja otteluiden alkuun noin minuutti. Honka Pallosalamat HG Hurrikanit 4-2. Meni voitti se Pallosalamat. EPK Parkka EPS Korpit Musta 3-3. Minkälaiset sun mielestä oli eilen? Ei oo vielä video päällä. FC Lohja Real Lepa Parkka 07. Kivoja pelejä. 2 ekaa peliä kyllä oli ehkä vähän liian helppoa. Joo. Me voitettiin aika selkeästi. No niin mä kuunnen. Jarin raportti oli aika samanlainen. Se viimeinen peli, se oli musta niinku eläväinen hyvä peli. Siinä oli 0 vastus. Hävitti se maalilla ja oli kyllä. Se oli kyllä tosi niinku kiva matsi. No, se oli salamaali, herra täysin. Tää oli turnauksen nopea maali. Oli, ei siinä oikein edes kameramies. Sama kuin Lepa vastaan eilen. Kameramies hyvä, että kertsi. Peli oli 5-0 meille. Se oli ihan hurja, Lepa oli ihan kohneet. Ja meillä meni tosi hyvin se alku. Se oli aivan hurja se alku. No se oli se alku aivan hurja. Sitten se tasoitti kyllä, mutta se alkuhan ratkaisi koko peli. Ai, kumpi se jälki meni? Se keskimmäinen Lepa-peli oli niin, että 5 minuutin pelin jälkeen peli oli 5-0. Joo. Ja se oli ihan hirveä. No, ja Jarin kommentin mukaan siinä oli se, että ne sai sen lisäpelaajaa, että se olisi tasoittanut. Joo, no kato, näin se varmaan kävi jo. Et se oli, mutta se alku oli aivan hurjaa. Me pelattiin todella hyvin se alku. Joo. Käteen. Hyvä. Syöttö suuntaan. Samu, lähde vaan hiekkaan. Vielä vaan. Hyvä ja huonoa. Siellä on Santa. Yhdellä on laittanut päätyy. Vielä. Tuki. Hyvä tsemppi Samu, hienoa! Oho, kato papi, vielä. Oi hyvä. Hyvä Jori. Hyvä Antto, hieno seivi, hei. Hyvä. Ihan oikeesti. Ui jes. Sillä oli vahvuus ihan Varo Arni, varo. Varo keskeltä apua, hei apu. Juoksi itse se vähän ulos, Antto sai. Hieno Anton, hyvä Anton! Go! Apuja vähän. Ai kuupee, hei, ai kuupee yritys. Vielä Samu, hyvä. Oh.
Hieno Honka, hei! Tosi upea yritys. Vedät sä vähän pojalle? Joo, mä kans. Vielä. No onko siellä? Oi! Pate! Mikä? Hyvä Honka. Saat. Hyvä Samu, upea. Päivä. Okei. Pitäis aika kiva, jos monitoroida. Pelataan niinku järkeä. Tää on mennyt vähän Kyllä näin kommentit olisi katsonut kamerallekin. Onko se kameralla? En mä tiedä kuuluuko mikkiin asti. Vielä Emeli, vielä! Vielä Patu! Oi mikä kyllä. Ja nyt, oi. Saat, ykkösellä voita. Vielä. Älä mene. Oiko hyvä? Anton loistava hei! Kylläpä oli oikea aika. Nyt oli, sano tikkari tuohon. Oi kuinka. Tukee. Keskellä alhaa, kova alaseen. Kova. Me vaan. Hyvä Emeli, vielä vaan kundit. Moi. Hopla. Hei, maali. Ei oo, me johdetaan 2-0. Onko Popi? Hyvä. Aiku hienoa. Hieno yritys, hei Arni, tosi upeeta. Hyvä Samu vielä. Roiko. Hyvä Samu. Anna vielä. Vielä. Tsemppi Honka! Vielä vaan Honka. Tukee. Anna tukea, sä oot liian lähellä. Roope tukee, sä oot liian lähellä hei. Mitä? Tarjoa Roope kans tukee hei. Ei annettu tukea kunnille.
Kova, hei, hyvä. Auta nyt. Onko seläs? Ei tule. Hyvä Roope! Tää ylhäällä. Kyllä vaan onkaan. Vielä apuja hei. Apua. Tää pysähtyy ihan täysin. Hieno tilanne vaan! Mennä kunniin! Pallo muusta. Täällä olisi nyt mielettömästi tilaa, kun joku tulisi tähän näin. Pelattavaksi. Nyt ne kaikki nyhrää tuossa samassa mitassa. Kaikki ihan samassa viivassa. Tsemppiä Honkaa! Seppi vaan pallo liikkeelle Honka vaan hei. Pallo liikkeelle vaan. Käte vaan. Tarjoa syöttösuunnat, et pallo liikkeelle. Tarjoa syöttösuunnat. Hyvä. Ja vielä. Tarjoa syöttösuuntaan vielä vaan. Tarjoa vaan. Saat ykkösen kova. Hyvä Anton. Ei mitään Kalletti! Seppi! Tyhjänä hei nyt. Vielä vaan. Saat. Hyvä Ossi. Vetä vaan jalot! Anna vastaan! Yli! Tuomari. Pelattavana, hei! Pelattavana! On loppunut vähän hyvä liike tuossa alussa. Me jäädään vähän syöttövarjoille. Joo, ho. Tarjoa vaan. Tarjoa tukea nyt. Hyvä. Vielä. Ja kova. Hienoa. Ja vielä. Vielä maalin kunnia. Ohi. Olipa. Hyvä Honkaa! Hieno Honka. Nyt tuli täältä. Niin sop, Höpiväinen syöttö, niin silloin tapahtui hyviä asioita. Vielä Ossi. Vielä Honka. Hyvä Ossi! Hyvä Honka. Vielä vaan. Vielä Honka. Vielä.
Vielä vaan, vielä vaan. Jes, hyvä Honka. Käteen Anton. Ota käteen. Oi, oi. Ei, Anton! Hyvä Anton! Tsemppi vaan, hyvä Anton! Ai siitä tuli, se oli oikeesti minusta tullut kuulua. Olisi. No ei se mitään, eli Vähän puuttuu vastustajan hyökkäyksestä röyhkeyttä kyllä. syöttö varjosta pois, ei Honkaa, just näin. Jes. Vielä Samu, lähtee Samu. Aikaisemmin Roope, pallo liikkeelle. Nyt on nipus, nyt on liian nipus, nyt on liian nipussa. Hieno, no niin, ja sit mennään. Apu. Ja vielä. Ja vielä. Irti jätkästä, et voi olla pojan silissä, että syöttö varjosuopeen nyt kun sä vieressä. Pitää irrota kuntista. On hyvä. On hyvä. On hyvä kunta. On hyvä, on hyvä. Oho. Noin. Tsemppi Honka! Aurinko paistaa. Pitää olla jo valmiina, hei. Hyvä Arni, hieno. Vielä. Vielä, kova. Saat sen. Poispäin. Yes. Sori huuda. On. Hieno maali. Vielä, apu. Vielä Arni. Papuja. Entäs Popilla? Ja vielä. Tukee. Hienoa. Tsemppi Honka! Syöttä varjolla. Yksi vaan. Mikä siinä? Maali eteen. Maali eteen kans, hei. Hieno. Maali eteen. Kun hyvä yritys. Tää oli hieno. Mamma mia, vielä. Loppuun asti! Roope keskellä kovaa, ei sulla kauhea kiire nyt. Jäi ihan väliin. Hyvä Anton, upea.
Hyvä Ossi vielä. Hei! Ja heti alas koko jengi! Syöttö suuntiin hei nyt. Syöttö suuntiin, pyydä jo. Rope keskelle kovaa. Kova, kova, hei, älä anna niinku. Tsemppiä onkaa, pää pystyy! Seppi, onko vaan, hei? Syötellään, syötellään. Hyvä yritys. Vielä. No, oli hyvä. Hyvä. Saatko? Oi, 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 oi. Hyvä Ossi! Saat. Ei. Ei tuu, ei tuu. Ota hyökkäys! Mennään! Anttila, Pate, Anttila! Pate! Saat. Nytkö? Oolala. Vielä, tuki hei. Anna pieni. Nyt. Oolala. Hieno yritys Onka, hei. Yes. Tule siellä. Pysy vaan tuolla. No nyt maali. Ammu yli vaan. Peskari yli vaan. Maali kohti nyt. Maali vaan. Mallo maali vaan. Siellä on. Yes. Hyvä onkaa! Hyvä Roope! Nyt tiukkaa! Tiukkaa! Seuraavat ottelut kello 11. Kentällä 1. PK4 Ryd, EBK Real Madrid, kentällä 2 Viiä Keltainen, FC Wild Haukat Valkoinen, Varmaan vähän sekä että. Tai ehkä voi olla kaikki. Varmaan vähän sekä että. Rankula IFK PSV, Varka Vihreä Ei mitäs siellä on? ja kentällä 4 Jos olisi saanut kiinni, ei olisi mennyt maalle. Sininen Maski, Sininen 0. Niin mä olisin vähän tuolettanut. Tämä ottelu siis noin 7 minuutin Näin kuluttua. Mä luulen, että ei siinä varmaan. Nyt tiukkaa, Honkaa! Loppuun asti tiukkaa! Tsemppi Onka, tsemppi, hei! Tsemppi Onka! Vielä vaan peliasettoja, hei! Peliasetto vaan! Peliasetto vaan, hei! Kiinni heti! Tässä on vielä joku 5 minuuttia vissiin jäljellä. Ei oo. Oi, lähelle Arvi! Oh, Hyvä Anton! Hyvä Anton! Oh, Antoni Siisi! Antoni Siisi! Mitä se tekee? Auta! Kyllä Antto saa tästä. Antto tiukkaa! Otteluaikaa noin minuutti jäljellä. Huolella kun nyt Nyt tarkkana! tarjoa syöttö suuntaan. Hienoa. Loppuvasti on aikaa. Auta vielä. Pelaa! Auta vielä. Hyvä Ossi.
Ai! On lähellä miestä vaan, hei, lähellä miestä vaan. Hyvä Arni. Ei. Meidän on. Nyt on pitkä heittoinen poika. Vaikee. Uudestaan Honka, hei! Honka vielä, hei! Ottelut saa päättää. Älä anna. Joo. Laukaa! Puoli tavattoman hyvä. Sitten tää nähtiin lässä. Sitten tää meillä loppuu niinku se etukin syöttö. Niin enää on. Jos me pelattais tolleen kun alus koko peli, niin me oltais ihan rankkaa. Se on siinä. Ihan mielettömän hyvä vestari nyt. Persoonalla nyt ilmeä. Laukaa! Mutta sehän oli loistava peli, hei. Sehän oli hänet fantastinen peli. Hänet piti